Moi! Nyt on siis aamu. Me tultiin eilen yöllä tänne Turkkiin. Ja tässä oli ihan hirveä showvaaminen. Siis me ollaan niinku vaihdettu 6 kertaa huonetta. 7 kertaa huonetta. Me nukuttiin yö jossain 2 hengen huoneissa. Meidän porukoitten kanssa ja Emmon kanssa. Sit se kävi vähän juttuja, mut kumminkin. Mut siis niinku oikeesti, me ollaan vaihdettu jotain 7 kertaa huonetta. Nyt me saatiin vasta vakituinen huone. Koska kaikissa on jotain vikaa. Jossain ei oo sähköä, jossain ei oo. Mitä vittu? Mua väsyttää, mulla on kuuma. Moi! Me ollaan menossa Lännälle ottaa kyviä. Tossa on siis Emma. No ei kai, mä en oo sanoa sitä varmaan kertaakaan. Hui! Taas tää on. Miestä näkymätön kissa ja... Girls in the house. Say hello from me. Hello. Oi vittu saatana. Toi ei ollut yksi kyllä. Toi oli... Mikä toi edes oli? Mä en tiedä kuka toi oli. If you're aiming for the heart, then you can't miss. You wanna know, oh, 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 where's the love? Here it is. You wanna do it all day, I give you the flow and I'll let you ride it, baby. Good loving don't play, give me the show, yeah, I like the way you roll, roll, roll it. Keep the party going. There's really only one thing I gotta know, oh, oh, oh. If you're waiting for the moment, here it is. If you're aiming for the heart, then you can't miss. You wanna know, oh, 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 where's the love? Here it is. If you're waiting for the moment, here it is. If you're aiming for the heart, then you can't miss. You wanna know, oh, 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 where's the love? Here it is. Minun asia vain oli, että... Nää turkkilaiset miehet. Mitä niistä voi sanoa? Siis se, että kun ne tulee silleen... Hello! Sitten on silleen... Where are you from? Sitten mä oon silleen... Finland. Sitten on silleen... How are you? Tai sitten on silleen... Terve, terve, mitä kuuluu? Sitten mä oon silleen... Haista paskaa, ei kuulu sulle! Täällä on saatana hullu liikenne oikeesti. Tuoppa sinä tänne. Tässä on empuliini, katsokaa sinne vilkuta vähän. Täällä siis kello on varmaan kohta 7, täällä on ihan sikakuuma. Vielä on. Jumalauta, me kuollaan. Tuolla on siis rantaa. No siinä on Emma. Tuolla on se ranta. Kaunis näkymä. Ei saa ajaa mopolla, älä vittu selitä. Onks tässä on meidän jätskin aina sanoo, että ice cream, everybody scream, tai jotain tollaista, en mä tiedä. Mies lähti seuraa meitä. Oikeasti keiri. Tää on meidän hotelli. Hieno. I don't know. I you say her. Hei, one Sprite. Please. Yeah. Sprite. Sprite on juotu koko lomassa. Haista kakkaa. Mutta tää vessa saisi jopa kakkaa. Emma on paskalla. Kiitos, on tyhmä. En oo, mä ihan kiva. Tämä tässä. Tämä vitun paska. Siis te tiedätte, kaikki jotka ootte ollut Turkissa.
Sitä paperiahan ei saa heittää tonne pönttöön, vaan tonne vittu roskikseen. No, minne mä oon sen heitän? No pönttöön totta kai. Mä voisin kertoakin jotain fiksua tai jotain. No vittu, tuolla on turkkilainen. What is it we got here? I'm gonna go on, oh no. You see my big only. Funny, I'm gonna go on, oh No niin, parivikki laittoi ovi häiritsee mua enää. Jos mä pääsin joka ilta täältä pois parivikkiä. Hieno lapsi. No niin. No niin, nyt on siis vissiin Eiks nyt oo tokavika ilta? Joo. Ja me ollaan meidän parvekkeella, me oltiin käyty syömässä ja... Ei tästä tuu taas mitään. Au. Joo, nyt ostistista noin perse. Mitä se on? Bim bim bam bum bam. Mitä? Kello on 10:12. Ei edes ole vielä paljon, mä oon joka ilta istunut täällä johonkin 3 yöllä silleen. Niin, joo siis asiaan. Joo. Mä muokkaan tätä videoa. Mitä sä siellä just katsot? Mä muokkaan sitä videoa nyt täällä parvekkeella. Ahtaalla pienessä pimeässä parvekkeella. Ja tää yksi tekee koulutehtävää, se pitää tehdä matkapäiväkirjaa. Ja mitä? Matkapäiväkirjaa pitää tehdä ja niin. Sitten me stalkataan näitä turkkilaisia, kun ne juoksee tosta. Oi visu.